ja nousi ja hyvöön. Lähettäjällä käsi ylhäällä, lippu heilahtaa ja sitten ja sieltä tulee numero 25 todella hienosti, eli 25 Autio Juha Reisjärven urheiluautoilijoiden kaveri, Reisjärven mies siinä veti pitemmän korren tuossa kiihdytyskisassa. Katsotaan tuosta Aution Juhasta vähän, jos löytäisi tuolta, no näyttäisi siltä, että ei olekaan tuota tietolomaketta meikäläisille, mutta kuljetusautio siellä tietysti täytyy olla takana, koska ajokin on kuljetusautio Fiat. No niin, näin hänen johdollaan sieltä ollaan tulossa ja tosiaan ainoastaan voittaja pääsee sitten tuonne ja nyt muuten siellä sitten pikkusen Aution kalusto löytyy ja siinä hän heittää sitten Kärkkäisen Kosti tuonne ykköspaikalle, eli Kosti nappaa sitä ykköspaikan ja siinä menee muuten Tiikkainen sitten vielä samasta reiästä, samasta raosta ja tuleeko tästä nyt sitten vielä Tikkaisen Ollin ja Kärkkäisen Kostin kaksin kamppailu, eli siellä nyt Tikkaisen Olli kyllä varmasti kotiyleisö edessä yrittää ja näin siellä sitten tuo Volvo, kävikö se ihan selällä? No niin, se kävi ihan mäkin oli ylöspäin siellä asennossa, kun siinä tosiaan siellä näin siellä tosiaan sitten tullaan numero 11 Kärkkäisen Kostihan siellä tuonut tuota letkaa. Pääseekö Tiikkainen sieltä ja näin tosiaan tuo numero 11 Kärkkäisen Kosti ottaa tästä B-finaalista paikan tuonne itselleen tuonne A-finaaliin. Tiikkainen jäänyt B-finaalin kakkoseksi. No niin, näin siellä tosiaan kävi tuo Mykkäsen Riku siellä